Joo, tämän näköinen toimisto on mulla tänne töissä, että minähän olen tänne nyt töissä. Eihän nyt vappuna lomalla olla. Tästä tehdään töitä. Hyvänen aika. Tässä mulla on nyt tämä Mikado Spintupe paikki, Pro-sarjan paikkivapaa testissä, ja sitten sillä päässä on se uusi uutuusväri. Niitä tullaan ensi viikon aikana VK-storeja. Näitä vapoja on VK-storeissa jo saatavina, keloja tullut kanssa jossain ihan lähiaikoina varmaan. Ja tänä päivänä on koodilla vappu, niin VK-storeissa ilmaiset toimituskulut. Sitten joku haluaa tilalla jotta, niin tänään siltä saa sitten ilman toimituskuluja tilattua. Ja nyt kun on tämä kela ollut, eli tämähän on, nehän edellisellä videolla sanoi, että 2-tonninen, niin tämä on 3-tonninen tämä haakikela. Sitten kuhasetissä on 2-tonninen ja ahvensetissä 1-tonninen. Mutta tästä sloosinkistähän muuta kysellään joka vuosi, että mitenkä sitä uitetaan ja näin. Niin Spintupehän on käsialaa viehe, että sillähän voi ehtiä se omaan tavan, mutta uitto sitä. Mutta perushomma on se, että mikä pitää muistaa. Nyt kun on heitetty tuonne se, niin nyt odotetaan ihan raahassa. Tässä ei missään nimessä niinku lähetä kellailemaan heti, vaan annetaan vajua se vähän aikaa. Siinä voi vaikka laaleksia hurrata jonkun laalun ja sitten lähetän tuomaan, niin minä kun lähden tuomaan sitä, niin jopa laitan kameraa vähän alemmas, niin noi. Elikkä minä teen yhden pyöräytyksen tai puoli pyöräytystä. Sitten minä odotan tuossa vähän aikaa. Tuossa. Tuossa minä odotan. Sitten tuossa. Elikkä se saa keväällä olla, kun vesi on kylmä, niin näin hiasta se uitto. Ei ole mihinkään kiirettä. Se on tämä sloosinkin uittotekniikka. Oho! Tiedättekö mitä? Siinä tuli tärppi kuule. Siinä tuli tärppi. Ja huomasitteko? Minä en tuonut sitä. Minä saatan vieläkin tuosta vähän liian kovasti. Eli nyt kun se vesi on kylmä, niin se haaki ottaa siihen hittaa se uitto. Ja tämän kaverin saa uimman tosi hittaasti, että kun sen katto, niin se on kuule hyvin verkkainen, niin kun se lähtee sitten laskeutumaan. Ja sitten kun se tehdään se puolikierros tätä kierros, niin se lähtee taas pikkuhiljaa nousemaan sieltä ja siitä se haaki ärsyntyi ja siinä tuli tärppi, tuossa on tuommoinen ruoho, en tiedä olisiko se tuon takana ollut kytiksessä. Tuossa tuli tärppi, niin tuossa on nyt se tekniikka ja sitten lämpimällä vielä, niin se on tosiaan se, että heitetään. Siinäkin odotetaan vähän aikaa, mutta sitten lähdetään sillä fastingillä, kun otetaan lämpimässä veessä kesällä, niin silloin tehdään kolme niin nopeita pyöräytystä kun pystytte ja tuossa kolme nopeita. Eli se on sitten päinvastoin sitä uitetta mahdollisimman nopeasti, mutta nyt se on niin hiasta se uitto kun pystyy vaan olemaan, että ei ole kiirettä. Nyt minä ootan ihan raahassa tuossa. Mulla ei ole mihinkään kiirettä tässä. Sitten minä lähden tuomaan sitä tuossa. Nyt mennään kyllä pahasti tuon ruohotupun päälle. Se tuo piiritä vettä sitä vähän tuolla. Mutta se haaki on tuossa jossain. Ja nyt se jää tuonne ruohotupuun. Näyttää se olevan risukki. Mutta joka tapauksessa niin tuossa nyt on sitä tekniikkaa. Slowsinkille ja heti oli tärppi siellä. Katsotaan, jos minä tämän päivän aikana sanon sen naahalle ylös siellä, mutta ei muuta kuin näihin kuvia, tunnelmiin ja tosiaan koodilla vappu, niin ilmaiset toimituskulut VK-storesta. Ei muuta kuin hei hei!